Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi. Otetaan nämä 1-1 ja aloitetaan pelaajista Konsta Rasimuksesta. Mitä asioita Hongan leirissä painotettiin ennen peliä? Kiitos. No kyllä me painotettiin aika paljon sitä että minkä tyyppiset tilanteet sieltä tulee sieltä laidolta, että siellä pystyttäisiin rakenteessa sellaisia sekä hyökkäyssuuntaan semmoisia nopeasti vaihtaa puolta, niin sitten saataisiin mahdollinen ylivoima sinne ja sitten vaihtoehtoisesti myöskin puolustettaessa, että pystyttäisiin estää kun ne useasti KuPS on pystynyt tekemään kaiken näköisiä kombinaatioita siellä laidolla. Miten te onnistuitte? No omasta mielestäni ainakin ihan hyvin, että meillä oli tuossa jokunen maalipaikka, yksi tehtiinkin ja sitten loppujen lopuksi, no okei, nekin tuli sieltä laidasta siihen niiden maaliin, mutta yleisesti ottaen ihan ok. Miten tuossa viimeisellä vartilla saatte aika hyvän paineen KuPSin maaliin? Onko tämä teille tyypillistä? No mun mielestä se on aika lailla vaihdellut, että kun vertaa esimerkiksi Ilves-peliin, niin siinähän sit taas Ilves loi lopussa semmoisen paineen, että kyllä se on aika vaihtelevasti mun mielestä mennyt. Mites tämän päivän pelistä, ketä onnistuja nostat, vai onko se joukkueen hyvyyttä, Hongan hyvyyttä tänään, ketä nostat esille tai mitä asioita? No kyllä, niin kuin sanoit, niin ainahan tämä niin kuin koko joukkuehan tässä on mukana, ihan niin kuin joka jätkä ja niin taustoista kuin pelaajistakin, että kyllä se niin kuin täytyy siihen joukkuetyöskentelyyn niin aina niin kuin nostaa tavallaan se menestys tai sen puute, että kyllä mä niin kuin sen joukkueen kannalta näkisin tämänkin tuloksen niin kuin rakentuneen. Miten sä näet tämän päivän tuloksen tasapeli? Tämä nyt ei tietenkään vielä ratkaissut mitään, että kilpajuoksu jatkuu edelleen mitaleista. No joo, kyllähän se etenkin kun päästiin johtoon, niin kyllähän se nyt aika paljon harmittaa että loppujen lopuksi tämä tasuri tässä, että KuPS pääsi sieltä vielä nousemaan, mutta niin kuin justiinsa niin kuin sanoit, niin mitään ei ole menetetty täällä tasurilla, että vielä taistelu jatkuu. Esitän, että Ville Saksmanin keskikentä raata ja yllättikö Honka tänään jotenkin? Joo, no en tiedä. Tiedettiin, että Honka haluaa pelata ja he kyllä pelasivat. Et ekalla ja puolella ei oikein saatu prässistä kiinni. Pääsivät aika paljon pelailemaan, juoksuttaa meitä paljon ja ehkä se näkyy sitten toisella puolella, vaikka petrattiin pikkasen toiselle puolelle, mutta ei oikeastaan yllättänyt. Miten siitä prässistä, jos puhutaan, mikä siinä petti? Honka pelasi aika rohkeasti 16 sisällä, mutta mitä sitten tapahtui? No se on vaikea sanoa, pitää katsoa vähän tarkemmin mikä siinä oli, että hyvin pelasivat rohkeasti väleihin ja ehkä oltu ihan tarpeeksi aggressiivisia, ei menty loppuun asti, niin kyllä sieltä tiloja sitten löytyi. Sitten tuli tasoitusmaali, mitenkä uskoit siinä vielä voittomaalimahdollisuuksiin siinä vaiheessa? No totta kai uskoin, että toinen puoli, niin kuin sanoin, niin petrattiin ja se toisen puolen alku oli ihan hyvä momentumi, ehkä vähän kääntyi meille ja siinä olisi ehkä pystytty kääntämään, mutta loppua kohteen Honka sai sitten taas otetta kiinni, että vähän joutiin juokseen ja tiputtaa aika alas. Niin, mistä se johtui se viimeisen vartin? Yleensä täällä keltainen vartti, jolloin nyt tuli Honka piti sitä. Voitko sitä analysoida, mistä se johtui se viimeisen vartin, sillä pallot pyöri maalin viivalla välillä? No ehkä vähän jouttiin maksaa siitä ekan puolen ja höntyilystä ja semmoista juoksentelusta, että vähän ehkä alkoi jaloista tuntua ja sitten Honka sai sahattua varsinkin sitä vasenta puolta, niin piettyä helposti palloja ja vähän juoksuttaa meitä ja vaarallisia palloja niin kuin sanoit, mutta onneksi ei mennyt maaliin. Minkälainen tämän päivän ottelun viihtyvyysarvo oli, mitä siitä sanot? No se pitää varmaan yleisöltä kysyä, että en tiedä, sitten oliko vähän kolakka keli, niin ei löytynyt niin paljon porukkaa paikalle kuin olisi toivottu, mutta yritettiin kyllä tarjota vauhtia ja toivottavasti se oli sitä. Joo, ja kilpajuoksu jatkuu edelleenkin, millä miettii, että 4 peliä jäljellä. Miten se mitali kaivetaan sieltä, tämä on molemmille kysymys nyt sitten. Joo, no se hyvä, pysyy tasaisena, niin
tämä on parasta, että syksyn peleissä on kova panos ja pääsee nauttimaan, tämä on parasta aikaa. Ja eikä siinä jatketaan sillä raivilla, mikä meillä on ollut. Että kaksi viime peliä on oltu oikein hyvällä jalalla liikkeellä. Tänään ehkä ei niin hyvää, mutta nyt viikon tauko ja sitten taas jatketaan. Niin Honkaleirissä mitalia haittaa yhtä kovalla innolla. Miten se nyt sen kairataan se mitali? No kyllä mä luulen, että se ihan sillä samalla toiminnalla ja tekemisellä, mitä tässä on nyt koko kausi vedetty. Sitten vielä terästetään pieniä yksityiskohtia siinä ja katsotaan, valmistaudutaan hyvin jokaisen matsiin, niin kyllä mä luulen, että sillä se on mahdollista saada. Vielä täytyy kysyä tuosta aika rohkeita boksipalloa. Pelaatte siellä alakerrassa tänäänkin. Mistä tämä itseluottamus teille tullut? Topparit ei yleensä tällaista tee. No kyllä mä luulen siitä, että sitä on niin kuin koko ajan tehty ja sitä on treenattu ja sitten kun tavallaan jokainen jätkä tietää, että millainen systeemi siinä on, niin sitten ei siinä voi ruveta muutakaan tekemään, muuten se menee niin kuin kaikki ihan sotkuun, kun ruvetaan tekemään suunnitelman vastaisia juttuja. Niin, siitä otetaan lehdistä ihanne kysymyksiä pelaajilta. Ei joo, kiitos, hyvää jatkoa molemmille. Niin, Vesa Avasaara, Hongan päävalmentaja. Minkälaista krediittiä Hongan joukkue tänään päävalmentajalta saa? Oltiin mun mielestä pelissä hyvin mukana, oltiin valmiita ja ekalla puolella kontrolloitiin ehkä enemmän kuin KuPSi. Täytyy nyt jokainen ymmärtää sen, että ei ole niin kuin meille helpoin paikka tulla pelaamaan, arvostetaan KuPSia ja siihen nähden niin kuin erittäin tyytyväinen siihen ensimmäisen puolen toimintaan, johdettiinkin vielä, saatiin maalikin aikaiseksi. Sitten tokan puolen alussa KuPSi tuli vähän terävämmin, otti ehkä vähän enemmän riskejä ja kesti hetki, että saadaan se homma haltuun. Totta kai KuPSi oli yhden maalin perässä, niin se riskitaso, siinä oli meilläkin muutama semmoinen, että oltaisiin voitu olla yksin läpi, vähän huolimaton suoritus. Siinä oli kansi varsinkin kerran menossa, mä en tiedä miksi se, tai muutama epäonnistuminen siinä, mutta. Sitten loppuun kohti taas, kun oltiin tasoissa, niin mun mielestä otettiin taas homma aika paljon haltuun ja pystyttiin toteuttamaan myös omia juttuja läpi pelin ja pari hyvää maalipaikkaa ja yksi erikoistilanne maali, joka nyt sitten viellettiin. Ehkä siinä oli joku rike meidän puolelta, mutta pakko tyytyä pisteeseen ja sitten taas toisaalta niin arvostetaan tätä pistettä erittäin korkealle, että KuPSi on yksi sarja kovimmista jengistä. Niin vielä tuohon viimeiseen varttiin, tosi kovan paineen saitte lyöttyä sinne, mihin tämä perustuu? No ei, me ruvettiin keskittyä taas siihen ekan vaiheen läpi pääsemiseen ja sitten ei edetä koko ajan vaan nopeasti ja sitten sitä kautta hyvä balanssi siihen tekemiseen ja silloin se kääntyi se kontrolli meille. Ja sitä kautta muun muassa oli tärkeää, että saatiin myös maalipaikkoja niiden sen kautta. Niin ennen kauden alkua asiantuntijalehdet veikkailit, että ehkä hyväksi keskikastin joukkueeksi. Missä vaiheessa Vesa Avasaara huomasi, että tämä voi olla mitalijoukkue? No itse me mietittiin ja luotiin kova tavoite kuuden joukkoon. Ja totta kai kausi on kuukausien mittainen ja mekin ollaan mun mielestä kehitytty kauden aikana paljon. Ja pelaistokin on vähän vaihtunut ja ollaan saatu. Mutta niin kuin isossa kuvassa joukko on kehittynyt sen mukaiseksi ja nyt ollaan sitten valmiita taistelemaan tästä jopa mitaleista. Ja näin se pitäisi mennäkin, että koko ajan mennään eteenpäin kausien välissä ja sitten kauden aikana. Kiitos Vesa, annetaan sitten Janille puheenvuoro. Loistava flow-peli Ropsia vastaan. Tänään ei ehkä ihan samanlaiseen päästy sitten. No ei päästy ja totta kai pitää antaa kreditti siitä Hongalle, että Honka pelasi mun mielestä tänään hyvin ja Honka on tasapainoinen joukkue. Ja siinä kysytkin Villeltä vähän sitä, että meidän prässi ei toiminut, me ei päästy millään lailla oikeastaan ekalla puolella kunnolla rikkomaan Hongan peliä. Se jäi vähän laahaamaan, me ei oikein uskallettu tehdä sitä ja periaatteessa tuo toisen puolen prässi oli mun mielestä melkein vielä huonompaa, mutta kun siinä oli se prässi, niin sitten me nähtiin ne hetket, että milloin me voidaan lähteä hakemaan riistoja. Ja saatiinkin niitä tuolla ihan yläalueella aika hyvin, mutta Honka oikeastaan pelastiin paljon tasapainoisemmin kuin me, ja me sitten vähän väsyttiin tuossa pelin lopussa, ja sitten Honka otti sen yliotteen, ja,
Ja kyllä mä oon niinku tosi tyytyväinen, että tämän päivän esityksellä pisteeseen pitää olla tosi tyytyväinen. Ihan jollakin huippu-tsäkällä olisi voinut saada ehkä 3 pistettä, mutta niin tuon ekan puolen jälkeen niin pitää olla tosi tyytyväinen tuohon pointsiin. Miten sitä prässistä harjoitellen, kun sitä miten peli on viikolla etukäteesti? Totta kai harjoiteltiin, ei sitä nyt hirveästi ehditty harjoitella, mutta me tiedettiin miten Honka pelaa ja siinä oli pieniä säätöjä, että siinä jäätiin tietyt pelaajat jäi telineisiin, että siinä se ei vaan se, mitä me harjoiteltiin, ei ollut mennyt perille ja siitä voi ottaa omaan piikkiinsä jonkin verran. Ja mutta niin kuin sanottu, että Honka on tuossa ekassa vaiheessa tosi vahva ja me oikeastaan vasta se toisen puolen alku, niin päästiin vähän rikkoon sitä ja pakko antaa siitäkin kredittiä, että rohkeasti siellä vaan pelataan ja ei kannata yhden vai kaksi kertaa, kun ne avasi pitkällä, että silleenkin niin pitää antaa kredittiä vastustajalle. Hyvin pelattuja tilanteita. Puolustuslinja meni taas vähän uusiksi. Oliko tällä merkitystä puolustustasoon tänään? No musta tuntuu, että se vaikutti ehkä enemmän meidän hyökkäyspelaamiseen, että me ei hyökätty oikeastaan niin vahvasti samalla rakenteella, mitä me hyökättiin Ropsiin vastaan, että Honka jätti sen laiturin Murilon puolella vähän ylemmäs, että me olisimme pystyneet käyttämään niskasta enemmän ja luoda hänelle 1-1 tilanteita. Ja sitten kun sieltä lähti laitapakki vähän niin kuin haistelee niskasta, niin sitten olisi pitänyt saada juoksuja tavallaan sinne sen laitapakin selustaa. Ja sitä ei oikein tapahtunut, että me vähän seistiin linjassa ja siellä ei ollut semmoista samaa energisyyttä. Ja en tiedä, maksettiinko velkaa vähän ropsireissusta, mutta ei oltu sillä lailla teräviä kuin olisin toivonut. Mutta se on taas hyvä joukkueen merkki, että piste silti kairatti. Kiitos. Onko lehdistölle kysyttävää? Ellei, niin molemmille joukkueille onnea syksyn koitoksi. Siellä on Savon Sanomista näköjään. En osaa sanoa, se on ihan mysteeri. En osaa sanoa, että tulee tai ei tule. No sitten vielä Perovuon kohtalosta joku haluaa. Ei ole tällä hetkellä pelikuntoinen ja mennään tietenkin peli kerralla eteenpäin. Mutta keskitytään niihin, ketkä on terveenä ja mennään eteenpäin. Siinä tämä illa. Kiitos kaikille. Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi.